No niin, nyt on näin pitkällä. No tuokaa nyt ei heti sitten tietystikään tämä letku mennyt ohi. Eli joutuu pistämään tuommoiseen välikappaleen vielä tuohon. No, sitten tämä. Eipä sekään tietysti. Väliä on. No, tarvii katsoa millainen nyt sitten. Löytyykö tuohon joku holkki vielä väliä. Saisi tuon kiinni parista kohtaa. Sitten voisi alkaa niin vettäkin tulemaan. Ja sieltä nyt vettä tulee, mutta kyllä rumaa verrattuna vanhaan hienoa käsipumppuun tämmönen. Tarvii nyt sitten tätä ainakin jonkun aikaa pitää, kun muutama kerran tyhjentää tuo kaivoja. Ei ollut 20 pumpuksi huono. En olisi uskonut, että ikin näin hyvin toimii. Huutonetistä kosti. Oho, ihmettele. No, mennään nyt tälle jonkun aikaa. Tämmöisen suojakuorekin tein tähän nyt sitten ja saa jättää hyväksi tänne. Joo, tämmönen tuli.